Hyvää huomenta! Tervetuloa mun viikonloppuun. Mä en oo kuullut viikonloppuvlogia pitkään aikaan. Kello on 15:09, siis lauantai-aamuna. Mä oon edelleen sängyssä. Mä oon ollut melkein tunnin hereillä. Ja mulla on hirveä nälkä, mutta mä en jotenkin vaan siis pääse ylös täältä. Mutta nyt mun on pakko, koska mulla on tosiaan hirveä nälkä. Ja tarvitsen kahvia ja aamupalaa. Mäpäs käyn heti mun kameran laukusta, niin saadaan kuvanlaatu sitten vähän paremmaksi, jonkahan tässä sakkuu. Katsotaas. Taitaapi olla vähän akkua. No niin, hyvää huomenta siis. Oi, meidän koittio. Eli meidän keittiö on siis aivan megasotkunen taas jälleen kerran. Musta siis meidän koko asunto on ihan megasotkunen. Ja siis oikeasti niin kuin rehellisesti sanottuna, mä oon se, ketä tästä asiasta pitää syyttää. Mä niin kuin näen kaikki tavarat, mitä täällä on. 99% on mun roskia. I feel so bad. Nyt niinku täällä nimenomaisen sekunnille mä en rupea siivoa, koska nyt mä haluan aamupalaa. Jos kuuntelet meidän podia, niin tiedät, että mä aika usein puhun siitä, että mulla on aika paljon niinku mahaongelmia, mun tulee maha tosi helposti kipeäksi. Ja mä oon nyt ollut pari viikkoa niinku maidottomana, että mä en oo syönyt maitotuotteita. Joten nyt tänään mä oon kokeillut tämmöstä pirkka vegejuustoa. Ei mitään käsitystä, että miltä tää maistuu. Mutta noi pirkan muut vegetuotteet on oikeesti tosi hyviä, niin mulla on silleen niinku suhteellisen vahva luotto siihen, että toi vois olla oikeesti ihan hyvää. Koska usein tommoset vegaaniset juustot, niin ei ne niinku mitään koudaa oo. Tähän se niinku todella juustolle. Tää on aika tämmönen niinku paksu. Tai sittenkö silleen juusto on kuitenkin niinku aika semmoista niinku lörpykkää tai semmoista niinku. Niin tää on aika tämmönen paksu. Tämmönen. Siis haisee tosi juustolle. Nyt tehdään makutesti. Mulla on tässä siis kauraleipä, pirkan vege juusto ja sit kurkkuu. Mä en maistuuko tähän hirveästi miltään, mut silleen ei niinku huonolla tavalla. Tää on kyllä siis tosi hyvä. Ei se niinku välttämättä maistu niinku hirveästi niinku miltään. Voisin nostaa uudestaankin. Siis mä tiesin, että mulla tulee kiire, mutta mä en silti siis tehnyt asialle yhtään mitään. Mä pitäis siis 4 minuutin päästä olla ovesta ulkona. Ja nyt katsotaan, mihin mä nyt sitten laitaks mä teidät tänne ylös. Vau, hetki pieni. Terve. Nyt saatte tämmösen tosi upean kuvakulman. Mihin mä laitan mun ponnari? Se oli äsken mun päässä. Mä olen lähdössä siis barreen. Aina muuten rasvan naama. Tänään mä pesen mun tukan. Tämä ei ole mitenkään megalikainen. Mutta mä ehkä niinku pesen sen nyt, kun se nimenomaan ei ole vielä ihan megalikainen. Sitten se pysyy tällainen niinku puhtaana. Siis se säädönmäärä on aina niin uskomaton. Ja aina mikä asia mulla pyörii päässä on millä lutikalla. Nyt mä menen. Herra Jumala, mikä tunti! Voi kauhea. Siis tosi hyvä tunti, mutta herra Jumala, se oli raskas. Mä kävin nopea kaupasta hakemaan tämmösiä ABCDE-vitamiiniporretabletteja. Ja sit meillä on jääkaapissa perunaa, niin mä teen siihen kylkeen boltsei tämmöisessä sipulinmakuisessa kaurakermakastikkeessa. Siis mun oikeesti vatsalihaksi ei oo niinku ikinä tuhottu noin pahasti kuin tuolla tunnilla. Siis ihan miellyttävän hyvä, mut heijaa. Mä vaan nauroin tuolla tunnilla, kun me tehtiin semmonen hullu setti vatsalihaksi. Ja mä vaan nauroin, kun mä ajan, ei tää on niinku todellisesti, se ei voi olla niinku.
Mun vatsalihakset pystytään tuhoamaan näin pahasti. Nyt mä pesen hiukset ja sit me tehdään ruokaa. Eli see you, kun olen taas puhdas. Hoi, olen puhdas tyttö. Laitetaanpa vähän valoa, niin niin näkeekin jotain. Ihanaa olla taas puhdas. Mut nyt mulla on siis aivan järjetön nälkä, joten nytten ruvetaan sitten tekemään ruokaa täällä meidän hyvin likaisessa keittiössä, jonka mä oikeesti aion kyllä siivota tänään, koska se on aivan järkyttävän näköinen. Hei, miten tää aukeaa? Oh my god. Älä jaksa, että tässä on nyt joku tämmönen puulomatehtävä. Miten tää aukeaa? Oh my god. Nyt ei oo kyllä sit niinku hauskaa. Mitä ihmettä? Miksi ei tässä oo ohjeita? Miten tää aukeaa? Oh my god. Tänään Stadi onko nykin? Na. Oh my god, vitsi, mulla on niin kovin nälkä, että mä niinku odottaa, että mä pääsen syömään. Kaiken maailman mausteita. Valko chipuli maustetta. Tänä yönä. Stadi onko MP peruna ja ketsuppi. Kommentoi, mitä sä tykkäät. Kuba. Kello on siis 4. Mä en tehnyt siis niinkun siivoamisen tekeen. Mä en ole tehnyt siis sen siivoamisen eteen mitään. Ja siis ihan rehellisesti sanottuna, en mä haluiskaan. En niinku siis tippaakaan. Mua niinku voisi vähempään kiinnostaa siivoaminen tällä hetkellä. Mutta tää on nyt oikeesti niin sotkusta. Tää on nyt vaan niinku pakko siivota. Ja mä siis niinku oikeesti niin paljon toivoisin, että mulla olisi tyyli jotain karkkia. Meillä mä voisin sitten niinku palkita itteni sillä, että mä oon ollut reipas ja siivonnut, mutta ei oo. Ei oo siis yhtäkään karkkia. Nyt mä laitan kuulokkeet korville, kuuntelen podia ja sit vaan niinku oikeesti tykitän. Okei, Imorista loppu akku ja mulla ei ole mitään käsitystä, että missä sen laturi on. Joten ilmeisesti mun siivoilut loppu nyt sitten tähän. Että tulee kohta kotiin, niin ehkä se tietää, että missä se on. Ja sitten voi jatkaa loppuun. Mutta siis oikeasti mulla meni yllättävän vähän aikaa. Mä olin aika hämmentynyt. Mä jotenkin ajattelin, että tulee vähän hirveä prosessi. Ei mulla mennyt kuin puoli tuntia. Ja kuitenkin silleen, että keittiö oli niinku aivan läävä. Ja nyt mä aion sitten ilmeisesti sotkea sen, koska mä haluan tehdä smoothie. Mä oon yleensä syönyt aina sitä Alpron semmoista proteiinirahkaa. Mutta koska se on soijapohjasta ja mulla on näitä mun mähäongelmia, niin soija ei ole mikään ihan paras juttu mahalle. Niin mä haluan testata nyt tätä Oatlyn, tää niinku turkkilainen jogurtti, mutta tässä ei tosiaan ole maitoa. Niin katsotaan miltä tää maistuu smoothiessa. No niin, nyt tehdään makutesti. Ja sitä on hyvää. Musta tuntuu, että on ehkä vähän silleen niinku kuohkeampaa, mutta toi niinku ehkä vähän silleen niinku maistuu tuolla enemmän läpi, mitä sitten taas se Alpro. Tää on tosi hyvä. Mä veikkaan, että tää on niinku kans ehkä kysymys niinku siitä, että mihin tottuu. Tekee tehtävänsä. Siis mulla oli koko ajan semmoinen olo, että mä en pystynyt niinku luovuttaa ton imuroimisen suhteen, koska mä olin kerran saanut se jo aloitettua. Ja sit mua ärsyttiin, että mä olin sen kesken sen takia, että sit loppu se fucking akku. Mä ajattelin, että nyt mä etin sen laturin. Ja kun meillä on yksi paikka, missä mä aina ajattelen, että se laturi on. Ja sit ilmeisesti meitä on toinen, joka ajattelee, että on toinen paikka, missä se laturi aina on. Laturi on nyt latauksessa, eli imuri on nyt latauksessa. Selkeästi tässä tällaisessa
ei toimi kommunikaatio. Mä pelästyin. Vai? Mä maksoin 4,50 €, että sä näet nyt mun maalin. Eikö näytä vähän? Nyt. Nyt me haetaan uudestaan ne. Joo. Olikohan siellä palkos? It's a beautiful day! Mä tiedän, että mä sanoin, että mä kuvaan... Tai tervetuloa mun... Ai niin, mun piti syödä vitamiineja. Niin, mä tiedän, että mä sanoin, että tervetuloa mun viikonloppuun ja nyt on tiistai. Joo, nyt ei oo enää viikonloppu. Kuten varmaan kaikki tietää, viikonpäivät. Mä olin siis en mä edes selitä mitään. En kuvannut sunnuntaina. Nyt on tiistai ja kuvaan nyt. Kello on 11:15. Mä olisin siis sanonut lähteä toimistolle nytten. Mutta sitten idiootti meni laittamaan astiapesukoneen päälle. Niin mä pääsen lähteä nyt varmaan niinku ikinä. Ja mulla on kynsihuolto 1:00, niin mä menen sieltä sit suoraan toimistolle. Vähän harmittaa, mulla tuli semmonen, ei vitsi. Mä voisin mennä ennen kynsihuoltotoimistolle. No en mene. T-O-T-T-O-T-O. You don't need to go. Okei, mulla pyörii täällä poditaustalla. Mä meikkaan nytten ja alan tekemään lähtöä kynsihuoltoon. Mä en taju oikeesti, siis näettekö te kuin pölyinen tää peili on? En mä tiedä näkeekö tästä mitään. Ehkä vähän näkyy. Ja siis mä oon oikeesti siis pyyhkinyt pölyt. Nyt on tiistai. Mä pyyhin pölyt tosta lauantaina. Eli siis joku 3 päivää sitten. Ja toi on siis aivan pölyinen jo. En tajua, mitä mä voin tehdä, että tää ei olisi aina niin pölyinen. Okei, te saatte nyt tän timelapsena, koska mä haluan kuunnella tätä podia. Tää on sika hyvä. Siis oikeesti vahva suositus, jos sä oot niinku silleen, mä sanoisin ehkä kuitenkin täysikäinen, koska tässä käydään aika rankkoa asiat läpi. Mutta Podmeista tämmönen kuin loukussa. Tää on ihan sika hyvä. Tää on ihan sika hyvä. Nyt minä ja pyykit esittelevät hienon päivän asun. Tää on kyllä oikeesti, siis mä tykkään näistä verkoista ihan sika paljon. Nämä on tämmöiset ihan sika bagit. Nää on Lindexistä muuten. Mut nyt lähdetään kynsihuoltoon. Mä en tiedä mikä tätä mun tukkaa nyt tänään. Mä en jaksanut oikeesti. Sitten mä vaan heitin tommoset pinnit tonne, niin maybe it's good, maybe it's not. Sillä ei oo nyt ihan hirveästi merkitystä. Mut nyt lähdetään kynsihuoltoon. Ai niin, tässä on muuten mun kynnet. Hyvä, kun mä oon nyt tässä koko ajan silleen, nyt täytyy lähteä. Mut hei, tässä on mun päivä asu, tässä on muuten mun kynnet. Mutta tältä näyttää kynnet nyt, ne oli ihanat. Mut mä oon niin innoissani, että mitä me nyt seuraavaksi tehdään. Ja sen takia mä laitoin ruskean villapaidan. Hello! Missä sä oot? Mä oon keittiössä. Hei! Sun elämän eliksiiri. Joo. Cheers. Alright. Joo, mä laitoin nyt sen mukaan sit paidankin. No, matchaa kaikkiin. Niin. Paita, hiukset, kaikki. Joo. Noniin. Ella the vlogger. Anna tää. Okei. Noniin. Joo, kato, mä unohdin tän, että mun täytyy laittaa, että mikä on mun tämän päivän potilas. Moi. Juman kautta.
Ihana saada semmoset ihan erilaiset kynnet, mitä mulla. Ei ole ollut. Mulla ei ikinä ollut tämmösiä kynsiä. Kun, jos sä sanot, että tämä leipä on tehty vehnästä, niin mitä sanot, tämä leipä on tehty ruissista? Rukiista. Mistä? Rukiista. Rukiista? Niin. Mut se on ruis! ei oikeesti ihme, että ihmiset ei opi suomen kieltä. Ai jaa. Kun en mäkään tiedä, tämä leipä on rukiista. Joo. Rukiista! Joo. Mut mä mielen Saksa vähän samaan kastiin, sekin on ihan ihme tommonen. Ai on. Joo. Olisiko kiva osata puhua saksaa? No, Tai olisi kiva osata puhua niinku silleen 3 kieltä. Se on mun mielestä ja olla silleen, Opettelet että puhuu. ruotsin. Ei saatana. Teet yhteistyö Duolingon kanssa. Niin. Milch, bitte. Milch bitte. Kaffe. Kaffee, bitte. Nicely done. Hallo. Nyt mä ymmärrän, miksi ihmiset jää koukkuun. Joo. Koska siis vitsi, jos tulee hyvä olo, kun mä opin jotain. Joo. Hienot. Okei. Kiitos. Tästä tulee nyt mun uusi. Paras kaveri. Joo. Siis herranjumala. Mä tulin äsken kotiin. Kello on 15:08 illalla. Oi. Olen väsynyt. Mun kamerasta loppui ihan just akku sekä tila. Mulla oli oikeesti siis kiva päivä. Mulla oli niinku tosi kiva päivä tänään. Jotenkin kaikki kiva juttuja, mut herra jumala kun voi ihmistä niinku väsyttää. Ihan ekana mä pesen mun naaman, koska meikit tuntuu nyt jotenkin, tietysti silleen, sit kun on niinku pitkän päivän meikkiä naamas ja piilarit, niin mulla on vaan niinku semmonen olo, että mä oon niinku tällä, ja niinku naama tuntuu jotenkin siltä, että tässä on niinku nyt liikaa asioita tapahtuu. Niin nyt ihan ekana naamapessulle ja yökkäri päälle. Oh my god. Äsken siis loppui puhelimesta, ei kun kamerasta siis akku, joten jatketaan nytten ilta vielä tällä puhelimen kameralla. Näetteköhän te mut ihan hyvin? Mä otin ihan hirveet likkoja mun silmälasissa, niin minä en näe mitään. Mut nyt mä alan tekee iltapalaa. Oh my god, mä aion tehdä smoothie ja sit mä haluan tehdä munakokkelia. Siis mä taisin tän videon siinä alussa sanoa, että mä ostin tätä. Ja mä oon nyt siis tuolla tehnyt nyt smoothie tän pari päivää. Ja siis nyt alkaa niinku oikeesti silleen tottuu tähän niinku makuun. Että tälleen niinku, tälleetä ei niinku maistu mitenkään ihan hirveän hyvää. Mutta smoothiesta on kyllä oikeesti tosi nice. Ja tää tekee siitä smoothiesta nimenomaan semmoista niinku kuohkeeta. Ja paras munakokkeli tulee, kun tätä heti alusta asti tälleen niinku sekoittaa ja pienellä lämmöllä rauhassa vaan. Niin hyvää. Oikeesti, Siis mä teen niin hyvän munakokkeli. Nyt mä kerrankin muistan lopettaa videon, kun mä vielä oikeesti kuvaan tätä, enkä silleen, hei täältä editointipöydältä. Kiitos niin paljon, että sä oot kattonut tän videon. Jos et oo vielä tilannut mun kanavaa, niin tee se nyt. Kiitos
että tilaat mun kanavan tai olet tilannut mun kanavan. Ja joo, toivottavasti teillä on ihana päivä tänään ja huomenna ja ikuisesti. Kiitos. Ja oi, kauhean, mitä mä meinaan kaatua. Nähdään taas. Heippa!